dobri čeka Zora, neti za Lapan! Ja maali! Julius näyttelee, lataa suoraan syötöstä ja länkistä menee sisään. Poikittain syöttö tulee Petrus Palmolle. Palmolla tänään tehot 2+1. Pieni lähtö siihen keskustaan Miska Siikoselle. Siikonen hakee maalin eteen. Julius Nättistä. Kiekko tulee Palmolle. Palmo löytää Nättisen! Fantastinen syöttö! Kautta Mikko Mäenpää. Mäenpää takaisin Immoselle. Immonen päädyn kautta. Loistava kuvio ja peli on 6-3. Petrus Palmu laidalla. Suorata yrittää taklata Palmua. Tämä hetkauta ja Nättinen ojaa. Onpa komea osuma. Kypärä päässään. 6 maalia, 5 syöttöä tällä kaudella. Tänään ei tehopisteitä, mutta siitä tulee! Ja tulee kylmän viileä ratkaisu Julius Nättiseltä. Antoni Honka nappaa ja eipä lähde yhtään miettimään, vaan ei muuta kuin toiseen päätyyn. Petrus Palmu levittää Nättinen ja oppahan pommi! Kinnunen polkee hyvällä jalalla, mutta syöttää suoraan Nättiselle. Nättinen edelleen kääntää. Tässä on paikka ja siinä on maali. Aleksi Klemetin kaltainen pieni näppärä pelaaja pyörimään kulmissa. Sieltä Julius Nättinen nousee ja nousee tyylikkään maalin tekemään. Ottaa kiekkoja ja laittaa eteenpäin. Nyt pääsee Julius Nättinen ottamaan ja pistää maali! Pontus Westerholm, mukana kultakypärä tähän iltaan. Nyt ristää kiekkoon ja siinä on ottelun avausmaali! Tarmo Reunanen. Reunasen poikkisyötön aavistaa Julius Nättinen. Nättinen karkaa läpi ja hakee toista maalia. Tähän iltaan pelaa loistavan paikan maalin eteen. Vietnam, so don't blink when you...
laittaa Klokina takaisin Mättinen, Jyt vaihtaa samassa, loisto syöttäjä Petros Palmo! Siikonen. Siikonen pyrkii pelaamaan sinne maalille ja sitten on Mättinen! Julius Mättisen reippa puhuu! 3:25 ottelua jäljellä! No Nättisellä tilaa tulla siihen keskelle ja tässä nähdään minkä takia miehellä on kultakypärä päässä, nimittäin kun se paikka tulee. Ei syötä taksahda nyt lapaan, Nättisen aikeet pysäytetään hetkeksi. Nättinen rystyllä maalin eteen ja Kekoon komppia maaliin siinä, mistä Siikonen maali just on sitten Palmu ja Palmu mässäilee nyt oikein kunnolla. Ja nyt on sitten Ässät kovan paikan edessä vielä yhden paikan tässä, Nättinen! Ei ole totta! Julius Nättinen! Ja Jyp avaa jopa 3-1 tästä, Palmu, Nättinen, Siikonen! Nättinen painaa kaistaa sisään. Kenttä kalapudos ratkaisee! Ja siitä saa Julius Nättinen kiekon matkaa se appumaali! Selle nykyttää Tuppurainen takasinisellä, Jättö Nättiselle, ja nyt on maalitykin paikka, ja kiekko löytää tiensä pelikans maaliin. Aivan maagisen hurjassa vireessä on Nättinen. Ja siinä lähtee Nättinen seuraavan kerran polkaisee läpi ja laukaus on nyt!
lähtee sitten Vainio vahvasti kuljetusliike. Vainio siinä paikka ja maali Pärssin kärki. Kauden 30. maali on tosiasia. Tuppurainen Immoselle, ei osu aivan raiteille, Vainio nättinen lauta! Nättinen kääntää kiekkoa viivalle, ei tule perille asti, Juuso Vainio lähtee nousemaan. Vielä Nättinen löytää kiekko, tarjoaa maali, edustaa vielä yritys ja maali! Komitta tunnelmaa iskemään halliin. Sieltä kutia tulee palukiekko paikka pomppiin. Nättinen iskee kiekko häkkiin ja peli on 2-2. Sen jälkeen pääsee Jypiä Julius Nättinen väliin. Ja siitä painaa syötöminen Miska Siikoselle. Räpylästä tulee ja sitten on Nättisen maa mailla paikan päällä. Vielä uudestaan Jokinen lähestulkoon samaan paikkaan, Kalteva. Nättinen palvun takatolpalle ja onpa kaunis maali. Nopeasti ylöspäin, molemmilla joukkoilla vaihto kesken, iso Mustajärvi. Petrus palvu tulee lajista syöttö ja mikä maali! Minuuttia jäljellä, kun Siikonen ottaa katkon ja sitten ampuu Julius Nättinen. Ja nyt lähtee kyllä sellainen tykki Julius Nättiseltä, että alta ja pois.